mennään viimeistä kierrosta. Antti Ruuskasella on ollut hurja lataus, kaksi yliastuttua ja loput heitot, ne ovat menneet 76 ja 80 metrin väliin. Aineksia on, tuo edellinen kierros olisi tuonut 82 metrisen, mutta sekin yliastuttuna jäi sitten loppujen lopuksi mittaamatta. Ruuskasella vielä yksi mahdollisuus räväyttää rikki se 80 metrinen ja siitä tuo lähtee tuo viimeinen veto ja komea, pitkä, huikea kaari Antti Ruuskanen. Nyt riittää kentässä mittaa. Savonlinnassa 16. päivä syyskuuta hän pamautti ojaan saakka 87-88, mutta nyt Ruuskasen lataus onnistuu. Riski pelillä viimeisellä, komea heitto, uusi uljas, miehen henkilökohtainen ennätys. Ja nyt on Tero Pitkämäenkin kärkipaikka vaarassa, kun keihäskisa saa hurjan yllätyksen kuudennella kierroksella. Aivan uskomattoman hieno heitto tähän kisan viimeiselle kierrokselle. Haki heittoa 5 ensimmäistä heittoa ja nyt sai tuohon viimeiseen sitten vauhdin rytmin kohdalle. Se oli sopiva vauhti tähän tilanteeseen ja tulos on huikea. Antti Ruuskanen näyttää, että Savonlinna ei ollut sattumaa. Kärkeen 87-33 ja jättipaukut pamahtelevat Kuortaneella, jossa kilpailu on vielä kesken, mutta Hirvonenkin saa siellä valmentajana onnitteluja ja syystä tämän suorituksen jälkeen.